sä alun perin tulit tänne, etkä mennyt Lahteen lukioon? No siis ihan alun perin mä tulin vaan tänne sen takia, että mä saan nukkua aamulla pidempään. Siis mä sain aluksi paikan tuolta kokkipaikasta Salpauksesta Lahdesta, mutta sitten mä tiesin, että mä en saa herää kuitenkaan. Ja sitten mä päätin, että mä tuun Erkkoon. Oletko sä ollut tyytyväinen, että olet täällä? Itse asiassa arvosanat lähti heti nousemaan, kun tulin tänne. Munkin. Mä oon ihan tyytyväinen siihen. Mutta se on pieniä ryhmä näiden kokoinen netto kuitenkin, että Niin. oppii paremmin ja saa tukiopetusta. Niin, opettajat huomioon paljon enemmän, kun ei ole semmoisia isoja ryhmiä. Venla, miksi sä tulit tänne? No aika samoista syistä, että just niinku saa nukkua pidempään ja jää sit niinku iltapäiväksi vielä aikaa, kun ei ole niin pitkä koulu. No kuitenkin ehkä, en mä tiedä, toi viestintälinjat on kuitenkin aika paljon silleen tänne noita opiskelijoita. Että se on kuitenkin ihan ja mielenkiintoinen, että koulussa on kuitenkin. Ja opettajathan on ihan hyviä täällä.